Moi, mun nimi on Sampsa Kurri. Nvidia esitteli syyskuun alussa uuden GeForce RTX 3070 näytönohjaimen, jolle se lupaili vastaavaa suorituskykyä kuin edellisen sukupolven GeForce RTX 2080 Ti:lle. You're gonna love the new RTX 3070. Faster than the 2080 Ti. Suurin pommi kuluttajien keskuudessa oli 3070 hinta 529 euroa, kun näiden 2080 Ti-mallien hinta on liikkunut parin vuoden ajan siellä 1200-1500 eurossa. Esimerkiksi tämän gigabitin 2080 Ti Gaming OC-mallin hinta on koko tämän vuoden ollut edullisimmillaan siellä 1250 eurossa. Moni teistä siellä varmaan suunnittelee ostavansa ton GeForce RTX 3070, kun se saapuu 15. lokakuuta myyntiin ja parhaillaan suunnittelee myös tietokonetta sen ympärille. Me kasataan tällä videolla 1200 euron hintainen GeForce RTX 3070 tietokone, eli koko tietokone siis maksaa yhtä paljon kuin vielä kuukausi sitten tää pelkkä näytönohjain. Luonnollisestikaan meillä ei vielä ole sitä 3070 näytönohjainta, mutta Nvidia lupaili 3070 suorituskyvyn vastaavan tätä 2080 Ti:tä, joten käytetään tässä tietokoneessa sitä vastaamaan ja esittämään 3070 suurin piirteistä suorituskykyä ja mitä siltä voidaan odottaa. Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä BeQuietin kanssa, joka tarkoittaa käytännössä sitä, että meillä on tässä kasattavassa tietokoneessa BeQuietin Pure Base 500DX Kotelo, BeQuietin Pure Rock 2 Black prosessorikuuleri ja BeQuietin 600 wattin Pure Power 11 virtalähde. Eli nämä BeQuietin osat on mukana siksi, että tämä video on toteutettu heidän kanssaan kaupallisessa yhteistyössä. Ja nämä muut osat sitten taas mä oon valinnut ihan itse siihen 1200 euron budjettiin. Jes, jos aloitetaan prosessorista, niin meillä on tämän hetken Suomen suosituin prosessori, eli AMD:n 6-ytiminen Ryzen 5 3600, jonka hinta pyörii edullisimmillaan 200 eurossa. Emolevynä MSI:n hyvällä virransyötöllä ja hintalaatusuhteella varustettu Tomahawk B450, jolla hintaa reilu 100 euroa. Jos budjetissa on löysää, niin prosessorin ja emolevyn voi päivittää noin 100 euron lisäpanostuksella uudempaan ja vähän korkeammat kellotaajuudet tarjoavaan 3600 XT-prosessoriin ja B550 Tomahawk emolevyyn. Muisteena tähän buildiin HyperX:n 16 gigatavun Furi DDR4 3200 CAS16 latensseilla olevat muistit noin 70 euroa. Muistien hinnat on laskenut viime aikoina sen verran mukavasti, että jos budjetissa on varaa, niin suosittelen ostamaan Ryzenin kaveriksi DDR4 3600 muistit paremman suorituskyvyn saavuttamiseksi ja pysytään niissä CAS16 latensseissa eikä mitään kuraa 18 tai 19 latensseilla. Windows-asennella on Kingstonin 500 gigatavun A2000 M2 SSD:lle, joka on suorituskykyinen NVMe-asema 60 euro hintaa. Tämä on tosiaan tarkoitettu käyttöjärjestelmäasemaksi, johon asennetaan hyötyohjelmia ja kenties pari peliä, mutta jokainen voi ostaa niin suuren SSD:n kuin omalle pelikirjastolle tarvii. Prosessori jäähtyy tällä BeQuietin Pure Rock 2 Black prosessorikuulerilla, jonka hinta 45 euroa. Tästä löytyy myös tavallinen malli 5 euroa halvemmalla, mitä ei ole anodisoitu mustaksi. Mä itse en AMD-vakiokuuleria oikeastaan käytä, vaikka pelikäyttöön siinä jäähdytysteho yleensä riittääkin, niin lämmöt karkaa yksinkertaisesti kaikkien ytimien rasituksessa 90 asteeseen. Tuohonhan nyt oikein päivämäärä on yli. Toisella puolella on sama juttu.
Kotelona tosiaan Peakweightin PureBase 500DX, josta löytyy kyljestä karkastu lasiikkuna, verkko tästä edestä, josta saa imettyä viileä ilmaa sisuksiin. Sisuksissa 340 mm tuuletinta edessä, takana ja päällä, ja mainitaan vielä RGB-valaistus. Hintaa kotelolla noin 100 €. Virtalähde on Peakweightin 600-wattinen Pure Power 11 80 Plus Gold hyötysuhteella, joka tämmöisessä yli 1000 € tietokoneessa pitää ollakin. Tämän hinta pyörii siellä 80-90, mutta melkein samaan rahaa noin 10-20 € kalliimmalla saa 700-wattisen mallin, jota varsinkin uusien GeForce RTX 30-sarjan 3080 ja 3090 mallien kanssa mieluummin ehkä käyttäisi. Mutta 3070 kanssa pärjää vielä tällä 600-wattisellakin, kunhan on hyötysuhde kunnossa. Kaapelit olisi voinut ehkä kiinnittää ennen kuin ruuvaston virta lähtee tuon paikoilleen. Pistetään molemmat PC Express lisävirtakaapelit kiinni ja käytetään yhtä liitintä per kaapeli. Saan tietty ehkä pujotettua. Noni, en tiedä kuinka monen videolla on sanottu, että prosessorin 12 voltin lisävirtaliiti olisi hyvä pistää mahdollisimman varhaisessa vaiheessa paikoilleen tai sitä ehkä mahdu sinne laittamaan. No, nyt meillä on näköjään itsellä tässä pieni sorminäppärystesti edessä. Katsotaan, saanko mä tän jotenkin tänne. One eternity later. Mä yksinkertaisesti saa sitä. Ensimmäinen ja toinen, noin. Se vaatii sen pari senttiä tohon niinko, et siihen saa käden mahtuu väliin, noin. Jep. Mitä muut meiltä täältä vielä puuttuu? Kotelon virtareset, USB-liittimet, audioliittimet. Sitten pistää vielä toi emo, tai toi näyttiskiin. No niin, sitten vielä lopuksi asennetaan tänne koneen sisuksiin tämä Gigabyten RTX 2080 Ti. Hinta alkuperäisenä tosiaan noin 1300 €, ja tämä nyt teeskentelee sit sitä 529 € hintaista RTX 3070. Noi. Tuulettimet vielä muuten kiinni. Näin. Sitten kaiken järjen mukaan, kun mä pistän tähän virran päälle, niin tähän pitäisi tulla joku LED-valot. Okei. Eli... täällä ylhäällä. Tämä tää on. Täällä on. Tuliko tähän jotain? Noniin, okei. Selvä. No niin, nyt olisi kasattuna tämä RTX 3070 buildi, eli sisuksissa on tämä 2080 Ti. Asennetaan Windows-käyttöjärjestelmä, ajurit ja muutamat testipelit, ja katsotaan vähän mitä siltä 3070 oikein on lupa odottaa. No niin, 4K-resoluutio, Epic, kuvanlaatuasetukset, 70 fps, tippuu välillä näköjään alle 60 tässä aloitusruudussa, mutta tämä peli nyt varmaan ehkä enemmänkin on suositeltu ton Full HD ja 1440p resoluutioilla. 60-70, alle 60 fps:kin. Sitten koitetaan pistää täältä 1440p resoluutio, Epic kuvanlaatuasetukset, sit hyppäs 130 fps:ään. 120-130 fps 1440p oletettavasti.
Fortniteissa ja RTX 3070. Mä vähän veikkaan, että kun hypätään ton bootcampiin, niin alkaa tulla itku ristystä. Eli 4K-ultra-asetukset noin 100 fps parhaimmillaan ja tippuu tonne 90, ehkä 80. Mut toisaalta 2080 Ti ja 3070 pitäisi olla Ti-taso, niin ehkä tää on ihan oletettavaakin suorituskykytasoa. Ehkä tää on oletettavaakin suorituskykytasoa. Katsotaas mitä 3070 voidaan odottaa bootcampista. 75, 72, 180, 90. Ja hyvin tää rullaa kyllä 4K ja ultra-asetuksiksi. Tässä tää on meinaa semmonen, että jos on vähän tehottomampi, niin näytön ajan itku tulee. Mut joo, 4K-resoluutio, siinä 100 fps, 90 droppailee 80-70 pahimmillaan. Katsotaan sit vielä toi, pistää täältä toi 1440p-resoluutio. Noi, 160. Aika mukavasti pyörittää. Tossa. Oi. Tuon voi leikata pois. 160-150 fps. Joo. 1440p. Kaikki ultra. Tää nyt itse asiassa on 160-180 fps. 150-160. No ainakin pyörii. Mä täällä dominoin tätä bootcampia nyt kuitenkin täällä omin takaisella tyylillä, niin... Siinä ampui sieltä mut aika hyvin AK:lla. Tässä niinku näkee jo varmaan jollain, että mä oon ehkä siellä. Sitten. Ei muuta kuin rikaama värisuora tästä näin. Kiitos. Ensimmäinen, toinen, kolmas, viisikymmeni ohi, neljäs, viides, hei, työhakemus on nyt. Mitä se ei mukaan osunut? On lailla! Lataan nyt. Seitsemäs. Eli Full HD 350-330-700 tai 800, mikä tästä nyt vedetään yhteen? Mä sanoisin, että se on aika liikin 300-350. Niin, 400-450-350. Siis 350. Yli 300. Joo, 350 se nyt ehkä vähän sillä tasoittuu tossa. Mut joo, kuten näitte tosta äskeisestä suorituksesta, niin tulosta tulee 3070 tasoisella näytönohjaimella. Otas vaan pari vielä. Katsojien tota... 4K-resoluutio, highest kuvanlaatuasetukset. Tää varmaan pyörii siinä noin 60 ehkä. 3080 oli sit jo yli 70 vai 80. 70 jotain, 80 jotain. Mut tällä nyt pyörii, joo, eli Tomb Raider 4K highest asetukset vajaas 60 tää pyörii. Noin 60. Tää peli nyt on vielä pelattavaa silti ihan näilläkin ruudunpäytysnopeuksilla, kun tää ei oo semmonen nopeatempoinen FPS-peli. 67-68. Veikka sit keskimäärin on aika lailla siinä 60 pintaa 4K-resoluutiolla. Vaihdetaan sit vielä 1440p. Resoluutio noi. Ja sitten ollaankin jo 1440p resoluutiolla ja highest kuvanlaatuasetuksilla niin yli 100 fps, 110-120 fps, eli aika jees 1440p pelailuun tämän temposessa pelissä.
Sitten Battlefield 5, 4K-resoluutio, ultra-kuvanlaatuasetukset, ruudunpäivitysnopeus pyörii siellä 70-80 fps. Noin. Laitetaan sitten toi 1440p-resoluutio. Noin. Edelleen ultra-kuvanlaatuasetukset. Ruudunpäivitysnopeus hyppää sinne 100, 110, 120, 100-120, 130, vähän pelitilanteesta riippuen, mutta kuitenkin sinne 100 fpsn tuntumaan ja päälle 1440p ja ultrakuvanlaatuasetuksille. Ryzen 5 3600 prosessorin lämpötila tässä Battlefield 5 pelirasituksessa Full HD-resoluutiolla 68 astetta. Ryzen 5 3600 prosessorilla ja 2080 Ti:llä tehonkulutus pyörii siellä 380 wattissa. No niin, siinä oli pikaiset testit 2080 Ti:llä, jonka pitäisi vastata suorituskyvyltä 3070, joka saapuu myyntiin 529 euro hintaan. 4K-resoluutiolla pelit pyöri siellä kaikista parhaimmilla kuvanlaatuasetuksilla noin 60 fpsn tuntumassa. 1440p-resoluutiolla sitten taas mentiinkin jo 100 fpsn paremmalle puolelle ja reilusti. Noissa RTX 30-sarjan näytön ohjaimissa on vähän paranneltu sitä Ampere-arkkitehtuuria, joten noissa ray tracingia eli säteen seurantaa tukevissa peleissä saattaa näkyä vähän isompia eroja tähän 2080 Ti:hin verrattuna. Ehkä joissain peleissä sitten taas tämä 2080 Ti on suorituskykyisempi kuin 3070. Eli odottakaa niitä meidän testejä ennen kuin uskotte noita Nvidian markkinointipuheita, ennen kuin teette sen ostopäätöksen. Jos tykkäsit videosta, pistä yläpeukku. Jos tämmöiset suomenkieliset tekniikka-aiheiset videot kiinnostaa, niin tilaa ihmeessä meidän kanava. Se on täysin ilmaista. Lisää rautaa taas seuraavalla videolla. Moro! Jos aloitetaan prosessorista, niin meillä on tämän...